kuorma pitäisi se levitellä kyyttiin tuosta. Täällä on vähän tämä tienäkkyy purkkautunut. Noussut pikku tommosia paltteita tuon yrittää polottaa, kun mä saan olla tätä vähän. Tässä muistaa aina kulkea eri jälkeen, tyhjänä varsinkin polkea. Reunoja, että ne pysyy nuo karreet pois tästä tieltä. Lähtis tuon vesinosta urista. Ei oo seisomoja, eikä on niin hirveän näköinen tämä tienpinta. Saavi tuommoiset kärrät pois tuosta. Sottuukohan nämä mahtaa olla niin jäässä, että ei. Niitä ei ole muuttua paljon tilalle, vaikka ei jäi vähän eri jälkeen. No, on se onneksi jäässä. Noussut korkeaksi tuo kärrä tuosta. Ei mennä pyssy. Vaikka leveä ratas on, niin ei mennä pyssy tuossa päällä. Polkis vähän. Asettus tämä tie vähän. Kärry nousee ollenkaan tuohon raatteen päälle, kun poikittain tulee tuolla perässä. Hiittää takapäin tuolla raatteen pohjassa. Jaa, siinä vaan menee ojan reunaan tuossa. Nyt sinne palteen päälle. Pysyskään se tuossa, kun on vähän pienempää vaihtoehtoja. Ei mene niin kauhean kauheata mihin kuntoon on mennyt tämä kääntöpaikka. Jäljen jälkeen ei jäänyt, kun minä kävin eilen täällä. No, tuonne kyllä huuttaa tuo puhelin. Katsotaanpa siitä vähän linkkuun. Vieläkö siihen jää volyymi? Tämä se on ihme puhelin. Siihen jääpi aina volyymet päälle, vaikka kuin yrittää. No joo. Aletaan vaan kokeilemaan siitä tuota
Sulli kuorma. Mä vähän kokkelen eri paikkaan tuota kameraa. Näkyykö se koko koura edes tuota? Tuossa aurinko se kyllä paistaa komiasti silikaa. Aurinko se kyllä muistaa paistaa silmiinsä, se on varma asia. Melko kuiva olosia on. Pintakerroksen puuttus. Tähän ne aukealla niin tahtoo olla. Kuivahtaa vaikka ei lämpöä ole, sehän riittääkö vähän aurinko paistaa ja tuulee. Siellä on joku pikku tuli jalka jo vasemmassa laijassa tuo. Vähän kaltossa tuo pinotus. Miksi ottaa tuo koura eri aseita? Tämä kelirikko aina vähän semmoista. Vähän semmoinen oottava niin olotila koko ajan. Ei oikein koskaan. Tietenkin niin yöllä kehtaa lähteä vaan niin näihin sitten heräsin jo. Vartin yli yhdenkö se oli. Sillä on sitä kyllä tietää, että kun sitä on sitä aamupakkasta. Pääsee vielä vaan. Vai sitten kun se alkaa tuossa pari viikon päästä olla, kun eipä sitä taho päästä vaikka lähet mihin aikaan. Varsinkaan näille sorapintaisille teille, niin ei enää ole pari viikon päästä varmaan paljon asiaa. Jos ei sitten ole joku kymmeniä vuosia vanha tuota. Mehtätie mikä on. Sorastettu ihan vasta lähiaikoin. Että kestää aijaa. No on ne tuulivoimapuistotietä, niin nehän ne kyllä kuivuu aika äkkiä. Äkkiä niissä on. Näkyy olevan semmoset ojat aina kaivettu. Ja hyvä murskepinta on. Pystyy ajamaan tätä aijaa. Tuolla ajettiin paljon tuolla Halstaviikissa silloin, kun oli mehtäyhtiölle, kelle aion. Oma tuulivoimapuisto siinä kylän kuppeessa. Niin, ne aina keväällä hakkasivat sinne tuulivoimapuistoon. Keväällä ja syksyllä. Niin tuota. Ihan. Tuhansia ja tuhansia motteja aina kerralleen. Pystyy ajamaan siitä tuota muutaman viikon mitä tarvii. Kuivuu tiet.
äkkiä katosin, jos sitä muutama auto ajaa, niin tuot. Kuusivaltaista mehtää oli se ja ne omat metät siinä lähialueella. Niin. Kuusitukki ajettiin joko junnaa siihen kylälle tai sitten tai purettiin niin siihen pendeliin, että ne siitä lastasi sitten junnaa aina viikonloppuisin niitä jotain laivaa sitten. Ja sitten siinä tehalla se massatehas, eikö siinä kylällä se massatehas, niin se käytti pelkästään 6 kuitua. Niin siinä ei hirmu ilo ollut tietenkin. No tietenkin jos 2 autolla sai ajan. 10-15 kilometriä oli ne ajomatkat siitä, riippuu missä ne oli ne hakkuut. Niin, että semmoiselle matkalle, niin siihen kerkesi komiasti se 6-7 reissua ajia päivässä. Niin. Sieltä joku pyörä. Ei ihan kopsahtanut toki jalakkaan asti. Sitä me saadaan tuosta, tämä tuosta, niin pohjalliset. Kyllä mä paistetaan, siis minä pikkusen panin alemmas tuon kameran tuohon puommiin näyttämään, niin se ei tuonne pinnoon päin kun kääntää, niin ei mene ruutun valakoseksi. Minä tikkat vissiin aika nopeasti, se näkyy reagoivan tuohon auringon paisteessa. No ei tuo isommin tummuinen, saa se näyttää vähän ylös, mutta no. Kokeillaan tämän kerran. Pahimmalleen kaukana tuo pino tuossa laskee niin alas tuo kamera. Kuormatilat pitäisi näkyä. Jollallaan. Tämä oli uraanettu tosiaan tuo tie tuossa vaan. Kyllä kun minä täyden kuorma otan, ei se jäässä se on, mutta ei se siinä ole. Pitäis painaa. Eikä se painukaan. Se vaan aina näyttää hurjalta kun uria on tiessä. Se on pehmyt vai ei se? Ei se sitä oo kuin. Aamulla kävin sen pikkutukkikorman hakemassa. Omalle puolelle oli peruutus sillä kääntöpaikalla. Se iso taristeessa oli pukattu auki. Saa omalle puolen peruuttaa siellä. Niin. Kyllä se vaan melko paljon herkemmin se kääntyy tuo kärryn perään, kun saapi olla tuo. Kolmosakseli maassa. Se
yleensä auttaa jonkun verran kääntymisessä. Se ei tuota, lähde semmoisella viiveellä kääntymään, että vähän herkemmin reagoi pitää kärryn perissä siihen. Tällä kyllä pärjää tuota, vaikka on nelonenkin alhaalla. Täällä tarvii missään laon takana ajella, niin kuin tulee jossain eteellään, kun lähetään. Juuri jos siellä halusta viikissä, niin siellä paljon oli niitä maatilojen pihalta ja sieltä ajaa. Silloin ei mulla ollut kuin neliakselinen kärry. Niin sillä pärjäsi sillä hyvin. Mutta kyllä ne, joilla oli viisakseliset kärryt jo siellä, niin vaikka siellä ei ollut vielä edes, ei ollut vielä näitä PK4 teitä, eli korkeamman painoluokan teitä, niin siellä osa laitteli jo valmiiksi niitä, kun uusia kärryjä tuli niin tota. Ne laittavat siellä ihan järkiä, että nelonen ja viitonen nousee ilmaan, että se on melko nätisti se käänty tuota viiskakselinen kärrivikkoon. Nelosen ja vitosen saa ilmaan, kuinka paljon mulla täällä on näitä puita, että säästää tuu etunippuun. Ei kummonen reikä tarvinnut olla, niin pyöräytti ympärissä. Siihenkö vielä on, että kakkosakseli, missä on saanut ilmaa, niin nehän on pyörähtynyt missä vain ympäri. Kyllä alkaa olla jo ekstriimipaikat, jos pitää olla, että kakkonen täytyy saada ilmaa. Siitä oli niin sopivan näköinen laitapu. Kato. Vähän enempi on kuusia, niin ei paina mitään. Sitten muutama mäntykö on kourassa. On kuin lyijy. Riskimpi nosturi tietenkin, vaan se on taas sitten isompia nostureita, niin lisää painoa ja nosturikortit pitäisi sukuun olla. Yrittää sitten yli 12 tonnin kone tai 12 tonninen kone, jos on. Niin pitäisi käydä tuota suorittamassa se nosturiajokortti. Täällä en tiedä, onko se Suomenkin tullut sitten. En ole kysellyt keltä. Ei se maha ollut täällä, ne kuulemma kyselee. Kyselee ihan tienvarsitarkastuksessa tuolla, jos sattuu työsuojeluviranomaiset tuonne.
pyssäyttämään jotain kuormaa tai eivät ole kuormaa tekemässä tiellä, jos on. Niin, niin. Ovat tulleet kuulemma kyselemään, että onko sitä tuota lisenssiä ajan näissä nosturi. Täällä kun ei saa tehdä mitään ilman noita. Moottorisahallekin pitää ajokortti olla. Jos naapuriukolla menet puita kaatamaan, niin. Sehän pitää olla nosturi kuin tuo moottorisahan ajokortti. Saa mennä kaatelemaan, niin sillä niin pikkusen saa vapautuksia sitten, jos sattuu joku vahinko. Tuossa on sen näköinen latva, että tuo varmaan menee poikki, jos tuo jättää. Noin pannaanpa tuo terveemmän näköinen tuohon pankolle. Ei ainakaan poikki tässä. Niin, pyöräkonneeseen. No tietenkin pyöräkonneeseen noihin tarvii olla. Jos tuo työmaalla, niin pitää olla kortit. Moottorikelekalla ajamiseen tarvii ajoluvaa. Ja mulla ei tarvii olla, kun minä olen syntynyt ennen vuotta 2000, ennen tammikuuta 2000 olen syntynyt. Ei tarvii olla. Mutta kun päästelee menee. Kai se on yksi ulkopuolella menossa, jos se pannaanpa tuonne reunalle, kun se tuo kelevan, ja siinä on joku koivun vimpa tuossa vielä. Kurastaanpa poikki. Täällä ne on heti tällä pohjalla, kun on lumisia. Heti eri painavaa puuta. Jalakset on ilmassa. Nostaa vuoro. No, sehän kesä alkaa lähestymään. Jääkö se Kemissäkin pitää se uuden tehtaan aueta. Saa nähdä miten se meille vaikuttaa ajoin. Jonkun verran sinne ajetaan massapuuta jo nyt. Vilikastuuko se ja minkälainen siitä tulee.
tuleeko sinne ajanvaraushommat, sitten se kyllä loppuu se mielenkiinto, niin se ei se aikatauluhomma, se ei vaan puhua ajossa, ei toi. Ei millään lailla. Sitä mielenkiinnolla odotan. Sitten se uusi purkuhomma, eikä siellä pitänyt joku robottihomma tulla. Pitäisi itekseen tietää, missä kohtaa ne liput on. Saa nähdä, montako autoa siellä on. Hakkuriin menossa ensimmäisenä päivinä. En tiedä, ei ole mitään sen tarkempaa tietoa mulle siitä, että minkälainen se tulee olemaan se purkuhomma, vaan tälleen niinkö karkeasti ajateltuna, mitä on lehtijuttuja ja noita. Oli se talvella oli jossa, oliko se Facebookissa joku Yleisradio. Mulla oli juttu Yle Lapissa, kun oli se tarinaa. Tuntuu vaan jotenkin hullulta, että tietokone hoitaa kokonaan se. Kato, purkuhomma. Ei tippu. Minä, että pyörähtää varmasti tuonne toiselle puolen maahan. No, miten se jää tuonne? Huiskautetaan. Asetus. Kettingi tänne jää levittämättä taas, mutta no. Takataanpa yli, eihän se ole pyykkästä. Joo, sehän taisi Kesselikin mainita tuota videolla tuosta kettingin heitosta, että se ei ole ollenkaan loimalaji, vaan tekniikkalaji, ja niinhän se kyllä on. Sitä on tyhjä alkaa tuota reuhtomaan voimalla yli, kun se ei. Se ei niinku auta asiaa. Sen verran pitää olla voimaa, että saat heilutettua vähän sitä kettingin nippua, niin sitten se kyllä tähän ei kupellättää yli. No, ja siinä varmaan alkaa olla. Niin. Sopivasti ottaa kätte, että se on niinkö kunnolla kädessä tämä kettingin nippu. Sitten vain ihan pari heijausta vain. Ja käsi tänne kettingin, eli mikä sulla on kädessä tämä kettingin, niin nipun kylkeä vasten. No nyt se ei tietenkään, kun se on matala tuo nippu, niin, mutta jos se on sillä pahimmolleen tuolla ylhäällä, niin se tekee semmoisen räpsäytysliikkeen. Jos se on näin vappaana tämä kettingin, niin tahtaa olla, että se piru tulee sukkana alas siitä. Vaan kun sen heität ja sitten nostat tänne vaan, että se täältä pankosta tämä kettingi menee tiukalle ja piät sitä niin pitkä, että se kolahtaa toisella puolella löysä. Niin se ei nykäise sitä niinkö takaisin. No niin, nyt on tuota kyyti sijoittunut. Ja tuosta vielä yksi oksa.
oksa katkaista on. Äkkiä menee märäksi tuo. Jälääks. Perkele, kirveski on niin tylsää täynnä. Muista koskaan terottaa. Katsotaanhan miten siinä äijän käy. Vai käykö mitenkin? Sehän se leviää nyt. Siitä vielä kirjoitetaan WhatsAppi. Olen tulossa pois. Yrittää polkea vähän näitä reunoja. Tämä kuitenkin on jäässä. Tämä. Tie pitääs olla ainakin. En tuo. Juuri että hajosi tuo karekko sisälle tullessa, niin tuota. Yritin polkea noita tasaiseksi. No joo, nyt se olisi tuota operaationa tärättää tuohon toloppaan nuo. Leveysteipit, että ne näkee tuolla kamerassa. Vedetään vaan ihan perinteisesti jarrukliinerillä. Puhtaaksi vaan pinta. Yrittää ne saada tietenkin vähän suoraankin siihen. Ollaan saman näköinen vähän joka suuntaan. Siinähän se on. Ja sitten nelsku. Minne minä panin sen nelsku? Tännehän minä panin sen. Siitähän se lähti irti. Toivottavasti nämä saman kokoisia. Nämä joskus on eri kokoisia nämä ollut nämä valkoiset teipit, vaan nyt ne vissiin on sattunut aika lailla tänne.
suunnalle, että ne on sen näköiset, että niitä on edes yritetty laittaa. Se on melko tehokas teippineen, niin kuin kaikki kettingit ja ossuja, oksia lastailee, niin lähtee pois, niin ei se kuva vaihtaa aina ottaa tuolta mitta-asemalta. Uusia. Millä se nyt passaa mittaa ajella, kun uudet teipit. Oi, siinähän ne näkyykö ne tuota ajelee tuota kameran läpi. Se oli aikaisemmin ensimmäinen sääntö silloin, kun ne tuli nuo, että ne pitää olla takapuolella. Takapuolella toloppaa, vaan se muuttuu sitten. Muistaakseni se ohje, että se on parempi, että se on tuossa sivussa. Niin se näkyy. Näkyy paremmin se, kuin että se olisi täällä. No siinähän saattaa olla oksaa sun muuta tuossa eessä, niin ne ei näy niin tuonne taakse. No kyllä ne nyt siinä on. Tää alkaa vielä tuohon kahtelematta, oliko meillä tuolla varastossa noita. Tukijalakaan noita lukitustappeja, kun vissiin vääntynyt, niin on melko voimalaa tuossa työmaa tämän vasemman pulimman. Tappi pyöritin, mä sitä eilettä yritin rasvata hyväksi, vaan ei se saatana se. Puolet kierroksesta pyörii käsiin ja sitten se tökkää. Kirveellä naputeltava. Pitää tuota sen vielä alkaa kahtomassa löytyy. Jos ei löydy, niin käyttää tuo vanha irti. Hioa vähän se sitä, niin se on monesti on. Monesti ruvennut tuota verkkimään. No joo. Ja kato ihan tämmönen. Tämä ei niinkö ei halua liikkua, ei juuri minnekään. Hyvänpä tuo. Ala-asento ja tästä mulla meni jo poikki tässä, kun mä talavelja sitä hakkasin. Se oli silloin jäässä. No. Otetaan mä tosta vähän. Luikkaria pois. Tuo se tippuu tosta. Mä hakkasin tämän vaan vähän niinkin tämän nokan läijään tästä, että se ei läpi huillaa aina. Oi, lähti ku lämpes. Pannaanpa se semmosen pakka, että ei varmasti aina tartu tuon vasemmin. Tää se varmaan on kierro, melko raskaasti tuli läpi. Melko raskaasti se tuli pois. Missä ne oli ne minun paperit? Kyllähän se on tuosta nokasta vähän. Onko se, että siinä on niin mahdoton tuota paskaa tässä pinnassa? Semmonen se on. Siinähän on jousikin. Jousikin on tulla noin nyt ennen. Se on tuolla pohjassa, se toimii kuitenkin tuo jousi. Ei varmaan miten näkyykö se siellä kuvassa, mutta se, siellä se on kuitenkin.
Onko tässä semmoista tasaista pinttaata missä? Tuossa on tuo runkolapi. Tässä se on paraattori laittanut tuota leveämmäksi tämä kohan, mistä tämä niin elää tämä kärry se on. Missä se meni? Tuossa on. Melkein tuplaleveä, ei ihan, mutta melkein. Laittanut tuota leveämmän tämän ja alalappuun kanssa. Alalappuun koko matkalta on keulaa asti leveä ja se on tässä on vain. Loppuu tähän apupankoon. Apupanko allettu. Siitähän on vähän väänti. Nyt on ilmassa. Nyt on. Joo, se on tuo nokka on vähän vääntynyt. Tuolta meni nyt kiinni rakoja. Nyt aukesi. Elikkä se on tuo nokka on vääntynyt tuosta. Mä en löytänyt siihen uutta vaan tota näinpä, elikkä se on tuosta on. Tältä kantilta on tuota vääntynyt. Onhanpa siihen vähän. Merkki. Tietää, pitää viiperilaikalla vähän pyyhkästä, tulee tasainen. No joo, minäpä tuota jatkan tuota hiomista. Oho. Katsotaan, alkaako se mennä reikki. Täältähän se nokasta vääntyy, kun tämähän se on niinkö, tämähän on siellä putken sisässä. Niin sehän se ei varmaan väänny, mutta tuota, täältähän se nokasta vääntää se. Vääntää tuo tapi. On näitä ennenkin hiottuja saatu pellaa. Olisi. Pitääkö se tuo kahvimasina viritellä valmiiksi? Saapi tuota tuoreet kahvit, pitää tuosta virrat päälle, niin se huuhtelee, se vuottaa vähän muutaman pisaran tuonne ensin. Se on sitten minuutin päästä käyttövalmis. No niin, nyt on tuota vähän helpompi se. Uuden tapisin on saanut tuossa. Tämä pikkusen ahisti. Ahisti tuolla, niin minä levitin jalakoja. Kerran niin on mahdollista ite vaikuttaa siihen jalakojen leviämiseen. Niin. Tökkäsin tuota levälle. Kyllä katso siinä joustaa. Katsotaan saanko me tuo keppi paikalle. Sä et jotenkään se reikä sattunut sinne päin. Sinne tullut taakse. No. Fui helekki. Sehän rupesi pelittelemään. Ei ollenkaan huonompi jutska. Toimiko junan vessa, niin sitä sanoo. Pitää ottaa tuosta tuo
pikkunen meisseli kaveriksi, niin helpompi tuu. Lyö vähän lysmään tuota tapin nokkaa, kun siihen ei originellia nyt ollut niin tuota. No, näppä. Niin. Kopsautu, missä se olisi, niin ei kehtaa kärryä. Vähän levälleen tuota nokkaa. Saattais olla, että se pysyisi. Tätä toista päätähän minä en ole tuota hakannut. Jos ei ole sitten omikseen levin. Omikseen on levinnyt tuo nokka. No. Mennäänkö se tämä hakattu? Mennään se justiinsa. Tätä vähän hammeri tuosta. Nuija. Meneekö visu tuli? Nyt se on pois. Voi jummi jammi, että toimii hyvin. Siinä on ollutkin vähän klappia tuossa. Eihän se oo. Minä oon tuosta nokasta muuta kuin kiilohjonut pois. Nyt se toimii. Vähän jouduttaa tuota nosturin jättämistä, kun ei tarvi tyhjää nussia tuon kanssa. Annanpa tuosta, mulla on vielä tuo hätävararässi tuossa, se joutuu viikolla turruttelemaan tuota vaseliin, se alkaa loppumaan. Että se turruskatti. Voi jumalauta, kun pelkää netistä. Eipä ollut iso. Tämmöstä tällä kertaa. Kansi kiinni, omaiset on nähnyt. No joo, ei muuta kuin tuota. Tilatkahan kanavaa ja. Tykkäilkää ja jakakaa ja videoita. Niin saadaan lisää matskua tehtyä. Saadaan se ainakin se tonnitin lajia täyteen. Pääsee vähän vauhtiin sinne. Kiitoksia, ketkä hyvin on tilajia tullut. Kiitoksia tähän mennessä, ketkä on tilannut. Tykkäile ja kommentoikaa sinne. Niin saa aina vastailla näillä videoilla. Ei tuppisuuna sitten istuttua tuolla vinssissä kun vilimaille.